lämpö tulee! Tervetuloa Sallaan, Suomen kylmimpään paikkaan. Me haluamme järjestää täällä kisat, vuoden 2032 kesäkisat. Ja tuolla meillä tulee olemaan biitsikenttä. Kiitos ilmastonmuutokselle, niin mä lumi tuolla, niin se tulee olemaan hiekkaa sitten silloin. Talvi tulee olemaan. Tähän meille tulee stadion. Warm heart, we have it. Warm place, coming soon. Without mieltä.